Legs by Mika Nyyssölä. Tervepä terve pitkästä aikaa kaikille teille YouTuben katselijoille ja kanavani seuraajille. Ei ole vähän aikaan tullut mitään kunnon videoja ja nyt pistetään tämmöinen lyhykäisyydessään jalkatreenivideo, mitä tänään tehtiin etureiskoille, eli sehän oli aikamoista volyymihelvettiä. Nyt olet juuri katsomassa, tehdään viimeistä sarjaa jalkaprässiä, painoa on 250 kiloa ja jokainen setti on mennyt 100 toistolla ja nyt lähdettiin siis liikkeelle 50 kilosta. Noustiin aina 50 kilon korotuksin, jokaisessa sarjassa tehtiin 100 toistoa ja näin päästiin siis 250 kiloon ja tämä viimeinen sarja nyt on tässä niin kuin kuvauksen alla. Ja hommahan meni niin, että 50 toistoa vedettiin putkeen, jonka jälkeen rest-pausella paukutettiin 10 sarjoilla sinne sataseen. Tuossa niin kuin näette, ollaan 100 kilon kohdalla ja äijä jo ottaa happea aika kivan näköisesti, joutuu kasaamaan itseään. Nopeasti, jos tässä niin kuin vielä kerrotaan tätä tekniikkaa, eli joku voisi tässä varmaan ihmetellä sitä, että miksi noin lyhyt liikerata, mikä tämä homma oikein on, että miksi et mene täydellä liikeradalla, niin kysehän on puhtaasti siitä, että jalkoja treenataan nyt etureisien osalta. Eli me ei haluta lähteä takareisiä korostaa eikä pakaroita. Ja mitä alemmas me viedään tuo liike, niin sitä enemmän aktivoituu takareisiä sekä pakara. Ja näin ollen me pystytään eristämään tällä lyhyemmällä liikeradalla etureisi. Ja tämä tietysti mahdollistaa sen, että me pystytään tekemään myös huomattavasti pidempiä sarjoja, huomattavasti isommilla painoilla ja saadaan siis takareiteen kunnolla etureiteen kunnolla rasitusta ilman, että takareisi ja pakara ihan kauheasti tulisi messiin siihen. Epäsuoraa rasitusta toki takareidet saa väkisinkin sekä pakarat, koska jalat ovat semmoinen kokonaisuus ja ikinä ei täydellisesti pystytä eristämään jotain lihasta. Ja tämä on yksi niistä kolmesta liikeparista, mitä tänään tehtiin. Ja näitä tehtiin siis 5 sarjaa, koska lähdettiin 50 kilosta liikkeelle ja noustiin sitten 250 kiloon. Ja kuten näette, niin mies alkaa olla jo aika väsynyt. Siinä keskitytään jokaiseen kymppiin ja boom, se oli siinä 100 toistoa. Äijä on finaalissa ja tämän jälkeen sitten siirryttiinkin reiden ojennuksiin. Eli lähdettiin sitten klap, klap, klap. Hyvä, hieno suoritus oli. Ja nyt lähdetään etureisi tekemään. Jos ihmettelette noita pehmusteita tuossa, niin Myyrin kuntokeskuksessa on just mennyt huoltoon noin meidän pehmusteet. Ja tuossa me kikkailtiin sitten noiden kyykkypehmusteiden kanssa. Laitettiin ne siihen tilalle, pystyttiin tekemään tuota. Tässä tehdään pudotussarjaa 7 toistoa ja sitten 5 kiloa lähdetään. 5 kiloa aina toinen pudottaa pois sieltä. 7 toistoa, 5 kiloa pois, 7 toistoa, 5 kiloa pois. Ja näitä tehdään 3 sarjaa. Alkuun ollaan tehty 2-3 suoraa sarjaa noin 30 toiston verran ja haetaan se maksimipaino sieltä. Mulla oli 35 kiloa tossa. Ja joka kerta pudotettiin 5 kiloa pois ja painettiin se 7 toistoa siinä. Eli tavallaan rest-pausella mennään tämä pudotussarja. Pudotussarjaa. Ja voin sanoa, että tässä kohtaa kyllä hapotti etureidet hyvin ilkeästi. Hyvä kun saa jalan edes suoraksi. Ja näitä siis 3 kierrosta pudotuksia ja alla oli jo muutama hyvä suora sarja siellä antamaan maitohappoa lihaksille. Tuossa on just se, että kun se 7 toistoa tulee juuri, niin sen kestää. Ja nyt viimeisenä vaakahakki pumpataan sieltä 30 toistoa, 3 sarjaa sellaista. Ja pointti, mitä mä tässä yleensä teen, on se, että mä teen 10 toistoa, pidän pienen paussin, 10 toistoa, pidän pienen paussin ja viimeinen 10 toistoa, mutta tässä tuntuu sen verran makoisalta tämä homma, että mä painelinkin 20 toistoa putkeen ja sitten tein sen 10 toistoa sitten ihan loppuun, mutta se normaali tekniikka mulla on se, että mä teen aina kympin tauko, eli siis semmoista niin kuin, mä en siis pois ota tietenkään vetoa, eli jalat on koko aika
ja painot on kukaan niskassa. Ja kuten huomaatte, jalkojen terät ovat tuonne alas, jalat aivan yhteen, polvet aivan yhteen ja viedään perse nilkkoihin asti. Eli tässä viedään syvälle. Tämä on vähän niin kuin pystyhakkia tekisi tässä. Eli venyttää etureittä todella rajusti ja tässä saadaan todella hyvä niin lihaskalvoille, kun reidet ovat erittäin turvoksissa, niin saadaan hyvää venytystä sinne lihaskalvoille. Tässä toki takareisi ja pakara on mukana, mutta nyt ei mennäkään enää niin isolla painolla, vaan mennään tälle mukavalla tuntumalla. Toi ei olisi oikeasti hyvä juttu toi, että toi tolleen lukottaa noin paljon, mutta mä alan olla tossa kohtaa niin väsynyt, että en muuta pysty kuin vaan lyömään jalkoja lukkoon. Tossa olisi hyvä, jos sen pystyisi aina painaa niin, että se polvia ei lukottaisi tossa, vaan antaisi mennä aina vaan täysillä. Painaisi heti vaan seuraavaa toistoa edellisen perään, niin siinä tulee kunnon hapotusta. Jep, ja nyt sitten koitetaan päästä pois ja tämmönen lievästi facepalmia aiheuttava akrobaattinen toimenpide. Kiitos kaikille, että seurasitte tässä. Oh my lord, what did I just see? Boom. See you later.